Se on. Joo, se oli se Koskisen projekti, niin se oli aika hyvä. Hyvälle pohjalle päästiin menemään. Se oli joo. Niin. Ihan hyvän näköistä settiä. Joo, se oli ihan. Kuule Karsa. No kerro Jari. Mikä? Jari. Jari. Mä oon Jari. Joo. Kerro Jari. Niin, no mä kerron. Noniin, kerro Jari. Semmoisen hyvä jutun. No mä kerron. Hyvä. Kuulin tossa semmoisen hyvä jutun, että toi Karvasen Riitta niin oli suihkussa ja sitten ovikello käy siinä. No ei mitään, Riitta menee suihkusta ja sitten heittää hameen päälle ja menee suoraan ovelle ja availee ovea ja siellä on sitten toi Lyytikäisen Seppo ja Seppo hetki siinä kattelee Riittaa, kun Riitta on siinä mekkostillaan vaan ja kattelee sitä siinä. Sitten Seppo heittää, että Riitta, että saat niin tonnia, jos tiputat hameen. Ja niin Riitta siinä sitten hunteeraa. Oota se, missä? Businessman. Ota vaan, ei tässä mitään. Se on mitään Koivistoa. Morjesta Koivistoa. Koivistoa, projekti. Joo. Ei. Sano Koivistolle terveisiä. Terveisiä Jarilta. Joo, täällä on Kari. No soita Jarille sitten. Ei se kyllä vastaa enää, sillä on puhelin. Ei. Jes, Ei moi. Ei puhelinta ollenkaan. Niin, jatka. Joo. Riitta siinä sitten hetken mietiskeli. Ajattelin, että ei helvetti, että tonnin kun vähän vilauttaa, että on se Seppo ennenkin hänen tissinsä nähnyt. Joo. No Riitta sitten tipautti hameen ja Seppo vähän aikaa siinä katseli, että hyvän näköistä. Ja sitten toi Seppo antoi tonnin Riitalle ja lähti kotiin ja ei mitään, Riitta laittoi ovea kiinni sitten ja meni makkarin puolelle ja olkkarin puolelle, niin se oli äijä sitten katsomassa telkkaria toi Karvasen Markku ja Markku kysyi sitten, että ketä siellä ovella oli ja sitten niin Riitta oli, että siellä oli toi Lyytikäisen Seppo ja sitten toi Markku oli, että että heittikö toi Seppo sen tonnin takaisin, minkä hän eilen hänellä lainasi. Tää menee kato pois, älä turhaa pitää painaa. Minkä eilen hänellä lainasi. Joo. Joo. Pitää ottaa uusiksi. Ossi käveli tohon kuvaan! Tuo. Noniin, No ei nää ottaa räkäkohtaisuudesta vaan. Noniin. Joo. Mitä mun piti sanoa? Joo, et palauttiko se tonni? Niin, että palauttiko se sen tonnin seteli? Joo. Hyvä se.